Kaks neljätsäskä hakuun ila mieles. Mielen tila viilee, vaikka ois kesäkuu. Jos on kaikki päin vittuu, ei täs kesä tuu. Mä oon liian lähiä sun kerätykse, koska sun masse himputut mun perheen elätykse. Se on hei, hei. Mä tuun hakee pois, mikä on mun ja potkis on perselle niin kuin sen sen. Liian lähiä sun mutsilles. Se sanoo älä puhu enää justille. Ei sun tarvi puhu riitä et sä kuuntele. Mä kätä paskaa kovemmalle just niin et sä tunnet sen. Mä liian lähiä sun tekutsuille. Meillä lähiä farli tämmästä etään terkkuutuu. Mun jäävät mestoit, ne ei oo frende. Mä enemmänkin peliä ja serkkuu mulle. Kyllästyneet on sun fucking spekulointi. Käyn kiinni vaikkei sais vielä ottakaan. Mä oon lähiöistä, mä tarvin näin mut lusikkaa. Nää imi trippi tölki, kun mä imi trippi tölki. Mun suhti lätkä liikaa, kun me pyöritetti lätkä liikaa. Älä tuu mitä itke mulle. Mun tässä pitäis itke sulle. En jaksa selitellä mitä näille. Herra ja ystävät, jakso 16 lähti juuri käyntiin, pyörähti käyntiin. Hienosti, tervetuloa tänne. Olemme juhlajaksossa nyt, koska 16 on pyhä luku muinaisessa. 4x4. Apassit. Apassi aikataulussa. Ja tänään juhlajaksossa vielä juhlitaan vantaalaista räppiä. En olisi ikinä uskonut, että mä sanon tän ääneen, mutta mulla on Bullen Länsimäki paita päällä. Ja meillä on sitten me tänään oikein hieno vieras vielä, joka selvitellään tässä. Ja paitsi se lukee jo kuvauksessa, että kaikkihan tietää, että Kubehan täällä siis on. Ja muistattehan painaa nyt sieltä alakulmasta tai yläkulmasta tai jostakin kohtaa sitä tilaa-nappia ja jakamisnappia välittömästi. Ymmärtääkseni olemme kaikkien merkittävien listojen ykkösenä edelleen. Pitäkää huolta, että tämä trendi jatkuu. Sinun mainoksesi tässä ja myös dogbrothers.fi on meidän mukana, joten keppitappelijat tukee Julma Henriä ystäviä, sitä kun hakkaamiseltaan ehtivät. Ja muistakaa mennä Jetron kauppaan ostamaan tätä Loastiesin loistavaa työmyyräkolaa, jos onko se kauppa vielä pystyssä. Jetro. Ali Jahangirin kaupassa. Anteeksi, väärä.
väärä henkilö, mutta... Ali Jahangiri muuten dissas mua yhdessä, se roustas mua, kun mä olin siellä yleisönä, se vittuili mulle. Niin mähän kirjoitin kirjaa siinä jätkää työnnetään rikkinäisessä autossa jyrkänteeltä alas, ja se jätkä sanoo siinä kirjassa sitten, että no on tääkin hauskempaa kuin Ali Jahangirin keikka. Mutta ostakaa Ali Jahangirin kaupasta myyrätoa! Mitä helvettiä? Ja ei, Loustis ihan vetää siellä ihan hiessä. Loustis laittoi remiksen siihen. Kyllä paikalle. Saman tien vittu. Mutta Alille terveesi, meidän miehi. Eli DJ:nä Loustis tänään sinne keittiön terveisiä. Ja kuvausryhmän puheenjohtajana taas tuttuun tapaan painajaispena. Hei kaikille, kiva olla täällä. On semmonen pehmonen joulukuinen olo. Mutta mennäänkö nyt ajankohtaisiin aiheisiin, koska olemme ajankohtainen, asiallinen, päihteetön, hyvinvointiin keskittyvä asiaohjelma. Eli on kuullut huhua, että itärajaa lähestyy työikäistä väestöä. Suomea. Niin, se... Ja nyt on rajat laitettu kiinni, jotta he eivät pääse. Mutta tämähän on eurooppalainen trendi nyt, että eihän tämä ainoastaan Suomessa. Mä ajattelin, että tämä mielettömyys olisi niin kuin Suomeen koskisi, mutta tämähän on aika pitkälle kaikki muutkin EU-maat jotenkin. On olemassa se, ei näköjään natseista sitten opittu mitään, että vedetään sama homma uusiksi. Mutta montako työikäistä väestöihmistä on nyt paleltunut tuonne pakkaseen, kun on ollut matkalla sinne Inarin rajalle? Mikä on sun veikkaus? Montako? Mä haluan ajatella. Itse asiassa mä tein semmoisen tempun, että mä en ihan kauheasti ole enää seurannut politiikkaa, kun siis se pilaa päivän. Katsotaan mulla uutiset, sit se on sille terve. Mut sähän oot liittynyt nyt... Joo, olen siis liberaali vihervassari. En ole persuihin liittynyt, helvetti viekö, vaan ihan vaan vastustuksen takia vasemmistoliitto. Mihin sä vasemmistoliitto, joo. No niin. Ei siksi, että olisin niin kauhean vasemmalla, mutta joku vastavoima olisi hyvä olla. Paitsi että sitten miettii, että vasemmistoliittoakin, niin se on vähän semmoinen, niin kuin, se ei ole enää niin työväenpuolue, vaan enemmän tuommoinen media-alan työntekijöiden aatteellinen lattepuolue, en tiedä. Mutta jotenkin se vasemmistoliiton linjattomuushan on tietysti merkki, kun se kannatus on 7%. Se, mutta katsotaan, mihin tämä kaos tästä nyt kulminoituu. Niin mun mielestä tässä on kova vauhtia nyt tämä niinku auto on osumassa seinään, tämä hallituksen auto. Ja siellä on niinku, kun jengi tajuaa, että saa toimeentulotukea tai työttömyystukea tai mitä vaan tukea, että niiden tukia leikataan. Sitten ne hiffaa, että ei vittu, mä äänestin noita persuja, koska mä ajattelin, että tämä jotenkin järjestyy. Niin luulisi, että siinä tulee aikamoinen vastareaktio. Mutta mihin se sitten kanavoituu sieltä? Niin, kun persuthan oli se vastareaktio tavallaan. Niin. Niin nyt päästiin katsomaan se, että joku kantakapakan kulmapöydän 2 promille jurijengi niin kuin pyörittää valtioon, niin nythän me nähdään, miten tämä homma sitten... Mutta heillähän oli kuitenkin semmoinen sitoumus, jota hän esitti, että keneltäkään huono-osaiselta tai kantasuomalaiselta ei viedä mitään pois. No niin, nyt se on unohdettu. Niin ja, sit toi, niin. Niin ja sitten kuinka, siis mikä muu puolue olisi kääntänyt yhtä monta kertaa takkiaan kuin persut? Mietitään, että muulla puolueella on selkeä linja. Mä digaan, että kokoomuskin on vittu liskoja täynnä, mutta sä tiedät mitä saat. Mutta siis tässähän on lähdetty niinku, se koko puolueen arvopohja muuttuu tavallaan jotenkin tilanteen mukaan. Niin se vähän vaikea seurata sitä. Tukien leikkaamisen vielä. Myös pitää muistaa, että kun muita tukia leikataan, niin luultavasti johtaa siihen, että toimeentulotuen määrä tulee kasvamaan nyt jo ylityöllistetyssä Kelassa. Totta kai. Tähän se niin kuin menee. Että nyt ne on leikkaamassa myös toimeentulotuen määrä. Joo, aivan. No se on vitu hyvä se. Myöskin. Tähän kasvamaan lisää. Mutta siis se, että jos niin kuin sanotaan asumistuki ja työmarkkinatukea tällaista leikataan, niin ainakin painetta tulee lisää, sitten hakemuksia tulee lisää toimeentulotuen piiriin. Niin kuin jos sitäkin leikataan, niin sehän on niin tuplahuono tietenkin. Aivan. Rajahommasta myös tässä on ilmeisesti jonkinlainen Venäjä-kytky nytten. En ole perehtynyt asiaan niin paljon, mutta Venäjä pyrkii ilmeisesti käyttämään tämän jonkinlaisena poliittisena aseena. Jep. Mutta kuitenkin päästään sitten siihen, että ne, ketkä tässä niiden kärsii, on tietenkin se väliinputoja ihminen sillä rajalla. Onko Venäjällä joku
virasto, joka keksii näitä kolttosia niin kuin päivät pitkät. Kuka jaksaa tällaista niin kuin ihmistä kuskata tuolla jossain satana Roja Jooseppiin? Ja... No olihan siellä niitä väärennettyjä kuvia, missä oli hirveä lauma erivärisiä ihmisiä rajalla ja polkupyörien pyöristä puuttu puolet sen kuvan mukaan. Mä katsoin, että mikäs tää on. Eikö venäläisillä ole parempaa tekemistä siellä kuin kuskailla niitä pakolaisia meidän rajalla? Ei varmaankaan. Niillä on useampi virasto, jotka kaikenlaisia polttosia toki tekee. Että jos siinä jotakin hyötyä pyritään saavuttamaan kenen tahansa kustannuksella, niin siihen löytyy varmasti resursseja kyllä heiltä. Kaikenlaista hommaa. Tämä meidän ohjelman sävy on alkanut mennä todella tuollaisessa poliittiseksi. No, mä en enää valmistaudu näihin alkujuttuihin mitenkään. Ei tarvi kuin avata joku selain ja näkee, että ai vittu, päin vittu tää menee. Jos haluatte vasentua vielä enemmän, googlatkaa hypernormalisaatio, mikä on tää Venäjän disinformaation vaikuttamisen perusta. Selitä, mikä se on. Siis lähinnä se, että pistää niin monta kilpailevaa narratiivia liikkeelle, että on vaikea enää erottaa, mikä on totta ja mikä ei. Elikkä tämmönen niinku helvetin sekava informaatio, mikä se on, ympäristö tai tämmönen niinku olosuhde, niin se muuttuu tavallaan normaaliksi. Eli niin, pistää siis... tosi paljon. Esimerkiksi nyt voi tiputtaa nimen Johan Backman, tämä meidän dosentti. Hän kuuluu tämmöiseen mutapohjaosastoon, eli hänen niinku tarkoitus on pelkästään laittaa ilmiselvää väärää informaatiota ulos. Hän saa siitä jotain pikkuruplaa palkkioksi. Se on osa niin kuin tätä näin. He pyrkii tällä niin kuin piilottamaan sellaisia niin kuin todellisia juttuja, mitä he tekee, koska on vaikea saada selkoa, että mikä pitää paikkansa ja mikä ei. Tämä on niin sanottu lähiöpuhetta, eli kerrotaan 10 juttua, josta 9 on valhetta ja 1 totta. Juurikin näin. Joo. Mä oon pettynyt siihen, miten lähiöitä aina mollataan. On myös kivoja lähiöitä olemassa. Herra Jumala, mä oon kasvanut lähiössä, näin hienoa materiaalia sieltä tulee. Niin, tätä mä just sanon, että tässä nyt mollataan lähiöitä sillä lailla, että on kivoja lähiöitä, semmoisia oikein mukavia paikkoja. Vuosaarella on huono maine, mutta siellä on kauniita viheralueita, missä voi ulkoilla. Tulkaa katsomaan. Kurkimäki on hienosti unohdettu, kato, niin siellä ei tapahdu ikinä mitään. Jep. Vuosaaressa aurinkolaisessa Kampelassa on erinomainen lohikeitto. Ja siitä lähtee ne kävelypolut sinne metsään. Siellä on kaikenlaista havupuuta ja harvinaista, mitä lienee, jos joku niistä tajuaa jotakin. Se on luonnonsuojelualue. Jos esimerkiksi hypernormalisaatio alkaa ahdistamaan, niin kevälkää sinne Vuosaaren rantaa ihan päätuvasti. Syötte erittäin hyvä lohikeito ja menette vähän katsomaan sitten tämmöistä rantaulkomaisemaa. Kyllä kivasti mielisiä kohenee. Ja saanen nyt muistuttaa tästä Fit by Julma Henri. No niin. Valmennuksesta, joka on unohtunut tässä. No, on vähän. Ei ole unohtunut. On se on vaan pidetty. On ollut kyllä tässä niin. Mutta sitä musta tuntuu, että te olette niin tarkoituksella yrittänyt siitä päästä eroon. Mä oon joka jaksossa pyytänyt sitä. Mutta joka tapauksessa, niin metsään, kävelet metsässä. Mene metsään. 15 minuuttia metsässä kävelyä siellä laajojen puustojen ja viheralueiden ja kaiken maailman tikkojen ja koputusten ja nakutusten ja sihinöiden ja suhinoiden kesken. 15 minuuttia sitä. Tai jopa koko tämän jakson ajan. Niin ja sitten käsittääkseni joku viisas oli tutkimuksen tehnyt, että 2 tuntia metsässä päivittäin lisää elinikää keskimäärin 7 vuotta. Mä olin just tulossa tähän ennen kuin sä keskeytit. No niin, eli mä viemään sun punchline. 15 minuuttia madaltaa verenpainetta 39.7% tutkitusti. Eihän. Joo. Kyllä. Nice. Tuon prosentin mä vedin hatusta, mutta... No niin, mä arvelinkin, että se on aika tarkka. Mutta pitäisikö meidän nyt kuunnella yksi kappale meidän tämän jakson vieraalta? No, pyydetäänkö toi Kube sitten tähän vaikka kertoa siitä biisistä vähän, niin sitten olisi jotenkin joku... Kuunnellaan biisi ensin ja sen jälkeen Kube. Sitten Kube kertoo, okei. Okay. Koska Kubehan ei siis ole vielä täällä, niin. Me vaan yritetään venyttää... Tätä takia mä oon niin sanotulla palkkalistoilla. Just näin. Hey, stash it down, get the fit boy, you like. Gonna dance that box, skip boy, you like. Rule on, you like, keep down, you like. Talk on, you like, sick boy, you like. She helped the hell out, this lama, sing se ota easy. Man, tymäks tuli jooli, ja se tupa hiti. Sitten jotain mimikkaa, mistä dopamiini. Vasta luuri, jos tiedä ennen jotain niin. Fuck it, kylmäks, jos on snake god,
siellä ruvetaan jotain. Jos sulla on jotain profiin vaan jotain, teille näin, et sulla on jotain, voit sä shakea jotain. Jos näin jotain, mitä haluota se. Jos te puhuu musta jotain, niin mä droppaan se. Gaming velkaa mulle jotain, niin mä robbaan se. Money flip, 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 bam, flop, bye. Laske se delit, check, check, check. God damn, mies menee liit, yeah, yeah, yeah. Taas uus leveli, step, step, step. Taas uus leveli, step, step, step. Stash ja täy, kävi flippaa jotain. Kalenteri tää pakko skippaa jotain. Rullaa jotain, hittaa jotain. Tarkkaa jotain, sippaa jotain. She haluu tehdä life is lama, siksi se ota easy. Meen tyymäks studiolle ja sit tupa hittii. Sitten jotain baby kaa, mistä dopamiini. Ja vasta luuri, jos tiedä ennen jotain niidi. Hei! What happened? Se lähti luuppaan muutenkin tos vaan huukkiin uudestaan siinä. Okei. Okay. Tää oli sitten niin sanottu snippetti. Niin, sneak peek. Postis leikkasi sen tosta. Olemme Julma Henri ystävät jaksossa 16 ja meillä on vieraana tänään täällä legendaarinen suomiräpin yksi kulmapaloista sieltä kivijalasta, joka on itsensä jo kiinnittänyt nuorella iällä tämmöiseksi kasvoksi, joka tulee heti mieleen suomiräpistä. Ei, muuten äkkiä tulisi mieleen. Mä tossa totta kai kunnon toimittajan tavoin vähän yritin raapia jotain taustatietoja, mitä itsellä ei ollut, mutta sä oot julkaissut siis sun ensimmäisen levyn ennen mua. Okei. Okay. 2003, mulla tuli 2004. Joo, se oli varmaan silloin 2003 eka soolo joku kälyne omakustainen julkaisu. No, mutta silleen, että miettii, että jäävä on kuitenkin vittu old school. Kyllä, niin vois sanoa näin, että vanha ukko. Se jätkäkin vetänyt money silloin tyyliin, eiks ollut? 2000-luvun alussa, joo, kyllä, joo. Näin se on. Mut sä oot sitä Mäkin ja sitä Vantaan poppoa, tai teitä oli siinä isompi poppoa. No siis, kaikki sillä starttasi ehkä joskus sysäreiden lopussa just tuolla omalla poppoilla. Oli meitsi vähän vanhempia äijä just. Lähiöissä on kumminkin tavan pyöriä kaikenikäistä porukkaa yhdessä. Ja sitten oli tämmösiä äijä, kenen kanssa mä fiilasin musaa paljon. Niin sitten ne oli ruvennut tekemään räppiä. Sitten ne oli räpännyt niinku jenkkibiitteihin, instruihin suomen kielellä, mikä kuulosti... Mikä oli periaatteessa ekaa suomenkielistä räppiä, mitä me ikinä kuulimme. Ketä äijää ne on? No silloin, ei oikein tee kukaan muun kuin Dada, ketä on sillä mun hyvä frendi Hakunilasta edelleen asuu siellä. Se on ainut, ketä tekee sillä musaa. Sitten on niin paljon äijiä, ketkä on sit tehnyt silloin ja sitten ne on stopannut jossain. Minkä nimisiä räppäreitä ne oli? Oh, vitsi. Muistatko sä? Ne oli sitä aikaa, kun nimet oli vielä ehkä hirveämpiä, mitä voi olla. Oli just joku kellariposse ja sitten oli, tiedätkö, kaikilla oli joku oma nimi, mutta en mä muista mitä jengi okay. MC-nimiä siihen aikaan. Se oli vielä niin semmoista läppää niin sanotusti ja ehkä niin tosissaan. Mutta kyllä joo, sitten Mäkin kanssa me tehtiin paljon yhdessä ja kaiken maan bisneksiä. Terveisiä Mäkillä. Ja nyt ollaan tässä. Kyllä, jätkä pyörittää nyt niin omaa levyyhtiötä ja onko niin, että sulla on täysin independent touhu at the moment? Joo, siis mulla oli vielä edelliset levyt. Ne oli niinku, osittain Universali diilillä ja jotenkin se touhu. Ei vaan ollut itselle semmoista mieluisaa, jotenkin ollut aina niin semmoinen lähtenyt taiteellisesta näkökulmasta ja siitä musiikin tekemisen ilosta tehnyt musaa. Että sit ehkä toi mainstream-maailma vaatii sitä, että sun pitäisi vähän kumminkin enemmän panostaa tekemään niitä hittejä tällä. Ja sitten jotenkin niinku, sit siinä vaiheessa, kun joku ei ymmärrä sua talon sisällä, niin sit tulee itselle vähän vaikeaa. Onko sulla siis Pyhimyksen kanssa se? No siis Pyhimys oli aluksi setvimässä sitä mun diiliä ja Pyhimyshän yritti sainaa mua tuonne niin kuin Def Champ Finlandille ekaksi artistiksi silloin, kun se yritti launchaa sitä ekan kerran. Ja sit siinä kesti, tiedätkö, joku vuosi ja lopuksi Pyhimys sanoi mulle, että no et nyt kävikin näin, että syystä tai toisesta oli, siinä oli jotain hässäkkää jenkki Def Jamin päädyssä, ne launchaa nyt sitä uudestaan, ne ei halua, että missään päin maailmaa launchataan mitään uutta Def Jam-juttua, koska sitten mä olin venannut vuoden mun julkaisuihin. Mulla oli paljon musaa ja sitten mä olin sillä lailla, että fuck that, että ei tää näin mene. Niin sitten mä sanoin vaan siellä Universalilla just, että jos mä jään tänne, niin tulee mun oma lafka. Ja silloin mä starttasin just Killa Recordsin ja sit siitä tehnyt tässä nyt monelle eri tavalla. Et silloin mä aloitin sen vaan vähän niin kuin itse omiin julkaisuihin ja otin siihen muutama artisti.
Ja sitten me yritettiin tehdä sitä Gertin kanssa yhdessä vähän isommin, mutta sitten se vähän levähti käsiin. Vähän ehkä eri visioita tällä, ja nyt mä teen sitä vähän niin kuin kolmannen kerran. Ja taas vähän iisimmin, että mulla on vähemmän artisteja ja panostaa isosti omaa juttua. Ketäs sulla on siellä? Mulla on tällä hetkellä itteni ja Mari Johannan lisäksi Elo-niminen duo. Et ne on niin kuin virallisesti vielä. Ja tietenkin mä oon tuon 65 Ugen ja Teman kanssa puhunut vielä, ne on julkaissut vielä, mutta ne on ollut viettänyt nyt hiljaiseloa viime aikoina. Niin mä julkaisen niiden musaa noista, jotka tekee nälässä ja tekee intohimolla. Jos mä näen sen nälän ja näen, että joku oikeasti haluaa pistää vörkkiä se eteen, niin sit pystyy itsekin vähän jeesoon. Eikä on tosi niinku ylpeänä kattonut vierestä, niin kuin mä jotenkin... Mä muistan, kun joskus alkuaikoina, kun Mäkki puukkas keikalle jonnekin sinne Vantaan mestari. Mä muistan sut sieltä, sä olit DJ-hommissa eri nimellä, ja sitten kun on nähnyt sen, että on tullut ne ekat biisit ja sitten se koko kaari, että miten se on mennyt koko ajan isommaksi ja isommaksi, ja kuitenkin on koko ajan pysynyt semmoinen samanlainen independent hustle-meininki. Että sillä samalla, että biisit ei ole periaatteessa vesittynyt tai sillä lailla ei ole lähdetty sinne semmoisiin iiseihin, poppibiiseihin. Ja sitten ne samat biisit on niinku räjähtänyt, että siellä on joku 15 miljoonaa kuuntelua. Se on ihan vitu hullu itselle jotenkin. Niinku, ja se on niinku, tuommoista itselle semmoisia hetkiä, mistä mä oon ylpeä, mistä mä uskallan olla, koska itse kumminkin kasvanut lähiössä ja sillä lailla tuolla, niin ei sun anneta olla ylpeä niistä. Siinä on Herran Jumala. Sitten kun se on mun oma biitti, mun omat sanat, mun oma nauhoittama juttu, että joku on miksannut ja masteroinut sen, viimeistellyt sen sillä lailla, mutta että se on mun oma juttu, niin sitten se on vitun leijä juttu. Suomessa on paljon tuolla, 5 miljoonaa. 5 miljoonaa, eli jokainen suomalainen on 3 kertaa sen sitten luupannut. Niin, joku sen on kuunnellut. Jos Jenkeissä joku olisi paljon saanut kuin 400 miljoonaa. Vaikka 350 miljoonaa, mitä se on se väkiluku siellä? Niin, jos lähtisi suhteuttaa. Aika vaikuttaa. Niin onhan tässä sen verran, että kyllähän mä oon räpännyt sun biisejä, tiesitsä. Okei, missä? No kato, kun mulla oli semmonen, mä en muista kuka mut pestasi, mutta oli semmonen kaupunginosa kävely, eli mä olin eri kaupunginosissa ja mä pidin Hakunilassa semmoisen touri. Siellä oli, jengi saa ilmoittautua sinne, siellä oli jengiä koululaisia, siellä oli ihan tämmöisiä ilmoittautuneita. Joo, niin mä esittelin Hakunilla aina jokaisessa paikassa, mä räppäsin aina sitten jotain, niin jävän biisejä mä vedin siellä. Mä opettelin ne ulkoa. Mitä ei veti? En mä muista, siitä on monta vuotta, mutta siis mä muistan, että vittu, niin sitten se oli kans semmonen legendaarinen what the fuck hetki, että mitäs mä tää Hakunilasta räppäämässä kubeen, mutta näin mä tein. Ai vittu, arvostan. Kyllä. Joo, ei, mutta siis silloinhan mä just tavallaan, tota kauttahan mä tutustun. Mä, vittu, tämähän on hienoa, ja tuo flow on kuitenkin, sulla on niin oma se tavarame, sen no se on ollut jotenkin itsellä aina tärkeä. Ihan junnun, kun tehtiin musaa, mulla oli sillä, että vittu, että kuulostaa tyhmältä päteen jostain, kun mä en tiedä mistä. Tai siis sillä, että musta aina kuulosti vitu akvardilta, kun joku meidän ikäinen silloin 15-16 kesäisen yritti päteä jostain maailman asioista vitusti, koska selkeästi ei, tai jostain muusta rakkausjutusta jostain vitu parisuhteesta, koska se oli kumminkin semmoista vitun lapsen puhetta. Joo, siis sillai, niin sitten mä olin aina sillai, kelasin sitä, että mä haluan oppia hyvin räppää. Mua kiinnostaa nyt tää vittu niinku flowaaminen, tää räppääminen, tää tekninen osuus tässä räppäämisessä. Et opetellaan vittu eka räppää hyvin ja sit nää storit tulee tähän mukaan. Mielipiteet tulee tähän mukaan sitä, mitä enemmän näkee ja kasvaa. Miten jätkä nyt tänä päivänä, jos miettii, että sä tuotat itse sun musiikin, niin teet ne biitit ja samalla sä sanotat ja teet ne kertsimelodiat ja muut, niin miten sä, mistä kulmasta sä yleensä lähet niin siihen biisiin nykyään? Lähetkö sä se biittielä vai onko sulla joku tekstinpätkä vai joku melodia vai mitä kautta sä lähet? Toi vaihtelee ihan vitusti, tosi paljon vaihtelee. Yleensä niin kuin vaatii sen, että saa inspiksen jostain. Niin. Olkoon se sitten jotain, mitä elämässä tapahtuu, tai sitten jotain musaa, mitä on löytänyt tai kuunnellut vitusti viime aikoina. Mä kuuntelen ja metskaan tosi paljon uusia artisteja. Nyt just itse asiassa julkaisin tuossa eilen mun top 5 Spotify, mitä mä oon eniten kuunnellut. Joo. Kuunnellut tänä vuonna, niin
tota, niin ei siinä ole yhtään mainstream-räppäriä tai mitään. Mä huomasin, että mä en tehnyt niistä varmaan ketään. No just tuota, joku muunkin laittoi. Ketään tsekata nää. Toi Kauhonen laittoi mulle kanssa, että mä en tiedä, onko mä pudonnut kärryiltä näin pahasti, että mä en tiedä ketään etänä näistä. Mä sanoin, no, että mä kuuntelen vähän aina kumminkin semmoista musaa, mitä mä nyt vittu kuuntelen. Että ei se ole ehkä kaikkeen musaa. Mutta muiden uusien artistien, tiedätkö, siitä nälästä aina saa itselle palautettua sen, mikä oli silloin, kun oli ketä ei tuntenut sua ja niin. Jotenkin aina halunnut viedä jollain tavalla eteenpäin ja tehdä jotain uutta siinä musassa. Niin se on mun niin kuin eka lähtökohta, että et jos mä rupean tekemään saman biisin uudestaan, on mulla paljon samankuulaisia biisejä, välillä mä haluan tehdä jonkun rappi-rappi-biisi, mikä saattaa olla jotain nostalgi-vibea, mut lähtökohta on se, että nyt tehdään jotain uutta ja sit välillä se lähtee siitä, että mä teen biittejä vaikka päivässä monta, ja sitten joku niistä biiteistä on semmoinen, että vittu, nyt mä rupean kirjoittamaan tähän. Okay. Millä softaa sä väännät? Mä teen nyt Abletonilla, mä oon tehnyt viime vuonna. Livellä? Joo. Okei. Okay. Mä oon myös tehnyt MPC, mulla on MPC 4-tonninen, mulla on ollut 2-tonninen XL, ja sit mä oon tehnyt aikoinaan, aloitellut just, äijä saattaa tietää, just Fast Tracker. No joo, hei, mä oon tehnyt eka Fast Tracker, kakkosen. Mod Flug Tracker. Ja joo, se oli se. Tota Windows-pohjainen. Joo, ja sitten tuli eka toi Fruity Loops, eli FL. 3.4 mä aloitin kanssa. Mä aloitin sillä betalla. No. Se oli silloin eka, mitä pääsin kokeilemaan, just kun se beta tuli. Niin silloin ei ollut, siihen aikaan mä en tuntenut ketään, ketä tekisi biittejä, niin mä olin vaan meidän porukasta se, joka päätin vaan. Mä rupean tekemään biittejä, koska en mä saada mistään biittejä. Jos sä mietit, että tuolla olisi joku semmoinen 12-vuotias junnu, joka haluaisi, että vittu mäkin alan tekemään biittejä ja räppäämään, niin millä softalla tai millä vehkeellä sen kannattaisi lähteä nykypäivänä? Mä veikkaan, että just toi FL Studio tai Ableton on semmosia, niinku, mihin on niin nopea helppo päästä käsiksi. Ja matala kynnyksen. Niin, ja sitten tutoriaaleja löytyy tosi paljon, mutta niissä tutoriaaleissa on se vaara, että älkää lähtekö tekemään sitä musaa, mitä niissä opetetaan, vaan... Aivan. Niin, mutta ne on tosi hyviä. Fruity Loops, siis sekin mä diggaan, että FL Studio nykyään just tosi se, siinä on... Niin, eli sä pystyt, ne rumpukomppi tulee minuutissa, mutta sitten se kuitenkin antaa hirveästi tilaa niin kuin tehdä niin monimutkaisia loppujen lopuksi. Siellä on todella hyvä niin kuin koko se DAVI nykyään. Niin, tota, niin se, että se, sillä on helppo aloittaa, mutta se ei lopu kesken, että sitten ei lopu niin kuin rahkeen. Se on oikein pätevä. Se on kyllä. Se on hyviä siihen, siis kunnit. Omat frendit, jotka on tehnyt parikymmentä vuotta biittejä edelleen, jos niillä on joku tietty juttu, että miten tämä tehdään tässä näin. Tämä just. On helvetin nopea tsekkaa sen, mutta sitten tota, ei niin kuin kaikkea ohjenuoraa kannata sieltä olla. Et älä katso sitä tutoriaalia, että miten tehdään Drake type beat. Tavallaan just se, että nyt mä opettelen tekemään Drake-tyylisiä, vaan yritän aina sanoa tuottajille, että, tai mä aina sanon, jos joku tekee itse melsut ja soittaa itse tota, niin kaikki jutut, niin, tai laittaa palikoit paikoille, ihan sama, teetkö niin kuin koskettimella vai teetkö sun näppiksellä vai hiirellä. Jos ne on sun omia ideoita ja melodioita, niin se on paljon siistimpää kuin se, että nykyään saa Spliceista ja näistä palveluista, Tracklibistä, niin sä saat suoria melodia, niin kuin loopeja ja niin kuin, niihin sopivia rumpukomppeja, bassolinjoja, että sä voit vaan heittää stackin niin kuin, päällekkäin näitä loopeja ja sitten siinä on biitti. Mä aina jotenkin fiilistelen sitä, kun joku osaa itse tuota, niin säveltää vähän. Niin ja musa on siis toikin, että muistan 80-luvulla, kun bändi ei ollut uskottava silloin, kun siinä oli koskettimet mukana. Et, niin kuin onneksi tuo maailma on muuttunut. Et, se, niin kuin, et, sävellys on sävellys, sillä ei ole mitään väliä, millä sen tekee. Eli, niin kuin, ei ole. Fudaan, niin se on fudaan. Mutta sehän on kaikessa niin kuin, tämmöisessä hommassa, että kaikki aloittaa niin kuin kopioimalla jotakin toista. Niin totta kai. Räpin tai mut niinhän genret syntyy. Tai... Piirtämisen, just rumpuluuppi tai ihan mikä tahansa, niin jotenkin sun pitää kuunnella niin, tai katsoa jotain mallia. Niin tavallaan sä opit sen ja sitten sä jossakin vaiheessa saat sen oma juttu. Niin, sä sovellat sitä sun persoonan kautta niin, vähän niin kuin sillä niin. Sun omien fiilisten mukaan. Et kaikki varmaan on räppäily mukana jossakin. Jep. Että on se helppo opetella jonkun muun juttu, niin. Mutta että sä opit tekemään oman jutun, että se erottuu kaikesta muusta ja menestyt vielä sillä niin kuin jutun, niin jep. Se on mun mielestä sillä tavalla niin arvostettava. Niin sehän on se nimenomaan, että just jäbä on ehdottomasti tehnyt se, että sulla on se oma ääni, oma soundi, oma flow. Mutta se tulee sellainen tuosta old school tavallaan, että on tehnyt niin kauan ja arvostanut sitä, että ennen oli kumminkin se, että
että kaikilla piti olla oma juttu. Mm. Jos joku teki samaa kuin toinen, niin se oli vitun niin kuin sellainen, että mitä vittu se baittaa mua. Ei nykyään ole enää sitä, että monien junnujenkin kanssa mä oon tehnyt musaa, niin kun mä oon sanonut esimerkiksi, että hei, tää on suoraan tää biitti, niin kuin tää biitti. Sitten mä oon ollut vaan sillä, että me haluttiinkin tehdä vähän niin kuin tää biisi, tämän tyylinen niin, biisi. Niin, sitten niin, mä oon sillä, että okei, että niin kuin, että ne kelaa sen noin vaan, että ne haluaa tehdä tämän tyylisen biisin, Drakein tämän tyylisen biisin tai jonkun muun tämän tyylisen biisin. No, joo, mutta mä en ole myöskään tossa, niin esimerkiksi mä tein aikanaan tämän Itä-Helsingin biisin, niin sehän tuli niin, että mä yritin tehdä tuota California Love biitti. Joo. Siitä tuli joku moka. California Lovesta, mä olin just sanomassa tästä California Love biisistä, kun sehän on sample. Se niin, no, siinä on kaksi sample. Mä just soitin sen piano yksi päivä, mulla on semmoinen biitti, mikä on woman niin Detroit-henkistä. Missä... Ja jengi tuntee sen sitten Tupakin ja Drain biisistä. Mutta ne ei tiedä sitä, tai moni ei tiedä sitä. Mä kuuntelin nyt jotakin 80-luvun vanhaa räppiä. Niin Ultra Magnetic MC:llä jostakin kasarialusta on ollut se. Ja sitten vielä Ultra Magnetic MC:ssä oli Tim Dog, joka teki Fuck Compton biisi, jossa se dissas Dreitä. Joo. Ja Dre käyttää sitten sen saman samplen 20 vuotta myöhemmin ja tekee sitä vitumoisen hiti. Ja EPMD:llä oli myös se sama saatana. Onko se Cockeri Woman to Woman? En mä tiedä. Oh, kiitos. Joka helvetin paikassa se sample. Mutta mä en oo tiennyt niitä kasaripiisejä. Mä oon tiennyt kans sen vaan sen Drain version. Joo, ei kyllä mä, siis sinähän, se, eikö se huukki ottaa se joku California Love biisistä niin kuin ihan, ja sitten toi Woman to Woman on se pianopimutus. Niin se Ja se oli hyvä, kun mä yritin soittaa sitä, mutta mä ajattelin, että mä en kuuntele just sitä niin kuin mistään, että mä soitan vaan se mun päästä, että löydäks mä ne oikeat nuotit, niin eihän se nyt mennyt ihan niin kuin, se oli vähän sinne päin, mutta mä ajattelin, että tää on parempi näin, että siitä ei voi niin kuin, että sen tunnistaa, että tässä on tehty tää uudestaan tällä köppäisesti, mutta sitten jotenkin sillä että se ei ole ihan kumminkaan. Niin, että kyllähän vaikuttaa, että sillähän genret syntyy. Mutta se on jännä, niin kuin monesti on vastakkain Losi ja tai East Coast, West Coast tuottaa. Kumpis muuta sä oot? Että niin kuin East Coastilla on enemmän semmoista sample-pohjaista, loopausta ja sitten semmoista instrumentaalihommaa siellä West Coastin puolella, mutta Dreillähän on vitusti tämmösiä niinku looppeja. Niin on. Se vaan härskisti pöllii suoraan. Niin. Sehän on niinku tyyliin joku satanan premiere. Mutta tavallaan toi sämpläminen on ollut kumminkin, toi on kumminkin sämpläämistä sillä niin. Se tekee vaan sen tosi kliinisti. Kyllä. Sillä että ne soittaa instrumentteja päälle ja vähän niinku mukailee niitä sample-soundeja, mutta sämpläminen on ollut mun mielestä aina tärkeä osa räppiä. Kyllä se onkin. Siitä räppibiitit on lähtöisin. Mä itse jäljitin tossa, kun mä tein mun uutta levyä, joka ilmestyi joulukuun lopussa. Mikä on levyn nimi? Levykauppa X Paratiisi. Niin tota... on hyvä levy, on kuunneltu jo. Mä jäljitin. Mä en oo kuullut. Jäljitinkö? Siinä on paljon soul-sampleja. Mä kuulin paljon. Mä huomasin, että mä itse rakastuin länsirannikon niin soul-sampleihin. Periaatteessa souliin. Ei välttämättä edes niihin räppeihin, vaan niihin soul-sampleihin, että ne oli niin vitu hyviä. Kyllä. Ne biitit, että se oli ihan sama mitä vittua siihen joku räppäsi. Eikö sulla ollut siellä se hieno makuuhuone slovarikin siinä levyllä? On, siinä on kai. Siinä on kuule. Silkkilaka. Ehkä omat isoimmat tuottajat, just niin kuin Kanye ja Dilla ja Madlib, jotka on niin kuin sample niin. Gurui kaikki. Niin. Ne on kyllä tehnyt toi soul homman jotenkin siististi aina. Et mä napakas vettä. Sampleen choppaaminen ja niinku, niin. Se on niinku, että sä voit tehdä yhdestä biisistä ihan erilaisen biisin, niin se on mun mielestä mageeta, että sä käytät sitä sampleja jotenkin ihan eri tavalla kuin että sä teet hitistä uuden hitin. Niinku, että sä etit jotain ihan tuntematonta musaa ja teet siitä ison biisin, niin se on mun mielestä mageeta. Mutta onko mä väärässä, jos mä sanoin, että sä oot niinku uusissa biiseissä lähtenyt vähän vähemmän niitä sample-juttuja ja enemmän niinku omaa semmoista. Joo, siis mulla oli pitkä kausi, että mä en samplannut itse oikein mitään. Mulla oli vaan semmoinen fiilis, että mä haluan nyt soittaa itse kaiken. Ja tietenkin kun biisit rupes menee isoksi, niin totta kai siinä rupes vähän jännittää, että uskallanko mä käyttää mitään sampleja niin. Ilman kliiraamatta. Et aivan. On mä sit esimerkiksi, mulla oli just yksi biitti, sen niminen biisi, kun tän takia se oli sillä, onko se nyt vittu? Gaso ja Breakkeen levyllä, olisiko se? Joo. Voi olla, mä en ikinä edes muista mun omiin levyyn. Mutta anyway,
siinä oli sellainen sample, minkä mä olin periaatteessa, biitti oli pelkästään sample loopi, että mä en ollut lisännyt siihen varmaan mitään rumpuja enkä mitään, mä olin vaan loopaillut ja sitten taajuuksia vähän leikellyt ja dubbaillut ja tällä, mut koska se tuli just yhteistyössä Universalin kanssa julkaisu, niin mä itse jäljitin sen orkkistekijän. Okei. Se oli jostain tuolta, vitsi mun, no mistä se oli nyt tuolta, jostain hito saarivaltiosta, olisiko ollut Dominikaanisesta tasavallasta. Tästä tuolta, niin 75 vuoden joku tyyli, semmoinen funkki, soul-funkki biisi, niin mä löysin sen äijän yhteystiedot ja Universalin eka yritti ottaa sen yhteen, että mä joudun kuumottaa sitä joku pari kuukautta, että no miksei mitään tapahdu. Niin. Sitten kun mä itse linkkasin, että no niin nyt tähän näin viestiin, että mä laitoin niille uudestaan sen osoitteen ja kaivoin vielä sen jonkun tyyli, jonkun Instagram tai jonkun vastaava, jonkun sometilin, niin sitten se äijä vastasi, me saatiin sovittua se diili sen kanssa. Se oli kyllä ihan siistiä. Jotenkin kun mä kelasin, että mä käytän tässä selkeästi tämän äijän niin kuin tuotantoa ja mä vaan luuppaan, teen tästä biitin, niin sitten mä halusin, että se clearataan kunnolla. Mut ehkä se on ollut iso syy sampläämiseen, että jos biisit menee vitu isoksi, niin kyllä se kuumottaa, että sä oot clearannut niitä sampleja. Niin. Rappihan on aina kuitenkin ollut niin kuin sämpläämistä ja lainaamista ja uudelleenversiointia ja kaikkea semmoista breikkejä. Ja... Mm-hmm. Mitä ajattu mieltä noista uusista? Nyt esimerkiksi Kledokselta tulee Cheekin biisistä versiointi. Mikä biisi? Ja sitten nyt tuli vähän aikaa, tuli se Davi ja Joalin teki Jukkapojan biisistä versioinnin. Ne on niin kuin tosi tuoreet versioita. Niin viimeisen, onko se niin viimeisen 10 vuoden? 10-20, niin. No niin, toisaalta kun ajattelee sen näin, niin kyllä Ysärel sämplätti kasariin, joten ei siinä varmaan mitään ihmeellistä. Mä en ole niin puritaaninen noissa musassa. Niin. Mun mielestä kun musa on just niitä harvoja asioita maailmassa, missä niinku saa tehdä oikeasti mitä vittu tavallaan haluaa, niin mä en ala olla se, että noin niin saa tehdä. Ei mäkään. Mä oon kanssa joskus ollut pitänyt tietyllä tavalla jostain siitä semmoisesta aitoudesta kiinni, mutta sit mä teen sen omalla tavallaan. Minä vuonna Cheek jäi eläkkeelle. Mistä mä en tiedä? Onko se eläkkeellä? Eikö se lopettanut 16? Ei. 17? Ei oo. Me oltiin... 18. Aika menee niin nopea. Mitä vanhemmaksi tulee? Eiks niin. Nää vuodet vaan... Minkä ikänä sä oot? Ensi vuonna tulee 40 mittari, just 39. Ai saatana. Mutta jollekin 15-vuotiaalle... Cheekihän on ihan niin kuin tosi vanhaa. Niin, ei, siis se on sitä musaa, mitä on, se, kun on vauvoja ollut, niin. Tietysti sillä lailla. Niin. Jos miettii tota, niin kuin, mikä se on toisteisuutta, jota jos kuuntelee vaikka vitu isoa rotsia, niin siellä on haettu paljon just tästä niin kuin 2000-luvun alun jenkkihommasta, mitä me kuunneltiin silloin. Backstreet Boysikin taitaa olla siellä. Se on vähän eri jo, mutta niin kuin kuitenkin, tälle yleisesti ottaen. Kyllähän se siis, tulee luukkuun takaisin. Siis ollut itselle semmoinen... Himo herätys ja ollut välillä häröä just kuulee, tajunnut just itse sen, että vittu niinpä tässä on mennyt näin kauan aikaa, kun noita junnu artisteja tapaa ja niin kuin niiden kanssa hengaa jauhaa, niin sitten on välillä sillä lailla, että no ei vittu, me kuunneltiin ala-asteella jotain biisiä. Sitten on sillä lailla, että ala-asteella, niin, että vittu ei ole 25 nyt, että vittu on siitä aikaa, niin kuin, että mitä helvettiä. Hei, joo, ja sitten mulla on vielä pahempi. Mä kuuntelin lastenkodissa biisejä. Aina sama lastenkodissa. Saanko mä muuten kysyä yhden tämmöisen, että onko mä vaikuttanut niin kuin vahingossa tämmöiseen synkronisesti tähän elämän kulkuun? Mä muistan, että sulla oli keikka korjaamolla joskus ja mä olin siellä heittämässä jonkun biisin tai fiitin tai jonkun. Tai sulla on Mäkkikin siinä. Sitten mä heitin sen biisin tohon Bobby Smurdan tähän Hot N-sana biittiin. Ja se jäi sinne Marcelon koneelle. Okay. Ja sen jälkeen sulla tuli se kupe, eikö tuon MG:n kanssa? Ei itse asiassa ollut, mutta se on nauhoitettu se MG, dissi tässä studiossa, kyseisessä studiossa. Tämä pizzeria yrittäjä vai? Ei liity kyllä siihen. Tai siis sillä mä olin itse asiassa aluksi tekemässä eri biittiä. Okay. Mä olin täällä studiolla, täällä oli Kesken ja Matti Kasi ja sit mä olin sillä lailla, että nyt mun pitää tulla tekemään yksi juttu proppista. Häärin ne vähän niinku tosta, mutta ne jäi hengaa tää ja tällä. Ja sit mä olin tekemässä aluksi sitä Farside Keep Running Away biitti. Se oli tosi chilli. Keep running away. Se oli tosi chilli. Mä aluksi kelasin, että mä menen chillisti. Mut sit mä olin sillä lailla, mä kelasin, että ei vittu, että
että pakko tää ottaa joku niinku äkäsempi biitti. Ja sitten Bobby Smurda oli just tehnyt sen. Ja se alun perin Lloyd Banksin biisi. Joo, ja siitä ei tullut hittiä silloin. Ei, Lloyd Banksin biisi. Mitä, kertokaa tyhmälle, siis muillekin tyhmille kuin minä. Eli siis mikä tää MG-dissi? Mulla oli Miklun kanssa silloin Beefi, niin, tota, niin se kyseinen biisi, mikä on Miklulle tehty, niin se on, mä nauhoitin joskus täällä sen. Joo. Mistä se biiffi nyt tulee, kun biiffit kiinnostaa aina? No siis, välttämättä halut, no, jos voidaan me se sillä lailla pikaksi, onhan toi käyty läpi monta kertaa kaiken maan medioiden muiden puolesta, mutta siis sillä lailla, mä en ole itse asiassa ihan varma, alkoiko se sillä lailla, että kun mä olin siitä Cheekin biisissä fiittaa, ja Cheekillä ja Miklulla oli siihen aikaan vähän huonot välit, ja joku oli mennyt, ennen kuin se biisi julkaistiin, joku oli mennyt sanoa Miklulle, että Kube dissaa tässä biisissä sua. Vaikka mä en heittänyt sille mitään lainia, mutta siinä oli joku laini, minkä pystyy flippaamaan sillä lailla, että taisi Miklulle. Totta kai sen pystyy flippaamaan monelle ihmiselle. Mut sit siihen aikaan myös... Epämääräinen sukkadissi. Miklu, niin kyllä. Teillä kaikille. Vähän semmonen, että jos sä otat tän, niin sit on sulle. Tiedätkö sulle? Joo, mut siihen aikaan mä rullasin myös, no mäkin ollut aina mun frendi, junnusta asti, ja sitten Adiel Hasla rullasi silloin Gertin kaapalle, ja sitten Miklu huuteli koko ajan noille äijille, Gertille ja Adille ja Tarku päätään. Mä en liittynyt siihen mitenkään, mutta... Mitäs se jatkukaa sitten? Niin, anyway, sitten jossain vaiheessa tuli Miklulta ja Deasonilta ja Brandonilta biisi, koko kuva vai mikä se oli, mihin oli laitettu mun tota niin... naama vaan keskisormen taakse. Sitten siellä oli muidenkin naamoja. Olisiko se ollut Cheeky ja joidenkin muidenkin, olisiko Paleface. En mä muista kenen kaikkien naamoja siellä oli. Sitten mä kirjoitin vaan tuolle, kun Deason oli siinä biisissä. Mä olin just ollut Deasonin biisi, minkä takia se sainattiin tasoille. Niin kuin basically. Okay. Tai sen biisin takia todellakaan, mutta niin kuin se vaikutti varmasti siihen, että se sainattiin sinne tasoille. Sitten mä olin sillä lailla, että kirjoitin Deasonille vaan, että se oli vielä Facebook-aikaa. Mä kirjoitin Facebookissa, että what up, mikä homma tää on, että äijän tässä biis mun naama on tuolla keskisormen takana, että onks kaikki ihan ait. Sitten se oli sellainen, että en mä sit tiennyt tästä hommasta. Mä olin sellainen, että no aika rotta muuvin toi sun bossi teki sulle tää tai jotenkin mä kirjoitin. Sitten Miklu tuli sinne kommenttikenttään jotain, että ainut rotta tässä oot sinä tai jotain vastaavaa. Sitten se rupesi haastaa siellä, mä kirjoitin vaan suoraan siihen, että mä menen studiolle nyt. Sitten tavallaan se eskaloitui siihen. No biiffit, herra jumala vaan vanha. Mutta tota, kyllähän toi meni aika sillai överiksi jossain vaiheessa, kun keikat meni, rupes menee siihen, että jengi venasta miksubiisiin niin vitusti. On muistanut blogfesti. Joo, siis vika blogfesti, missä mä vedin, se oli varmaan 2017 tai jotain. Ja sit, tiedätkö, kun mä kävelin sieltä lavalta pois, mä näin Miklun siellä takana, ja sit se vähän niinku hymyili siinä, mutta kyllä mä näin, että jos vittu, paljon siellä on ihmisiä siellä teltan yleisössä, jotain 10 000 ihmistä huutaa sitä. Loppuläppää, sitä osa maksu Rolexin läppää siinä. Niin kuin pari se on sun läppä. Niin, nyt selvisi. Pari min saa putkea tavallaan, että kun mä oon tullut jo lavalta pois ja se koko pitu yleisö huutaa, mä näen sen ihmisen siinä. Kyllä mulla on sen verran sydäntä, että mä oon sillä lailla, että vittu, että eiköhän tää on niinku taputeltu. Ja sit mä hollasin Miklu. Se oli vika kerta, kun mä vedin siihen asti sitä biisiä joka pitun keikalla. Joo. Koska se oli kumminkin rappia sillä lailla. Mutta jossain vaiheessa vaan sit... Mutta on kuitenkin mahdollista, että sulla jäi korjaamolta subliminaalisesti mieleen. Jos sä haluat olla osallisen tästä, sovitaan kyllä, niin. Kyllä, Henri. Korjatkaa Wikipedia. Fit by Juma, Henri. Wikipedia on korjatkaa, että mä asian. Ja itse asiassa tästä on ollut joskus puhetta, kun Matti Kasi oli just täällä silloin, ja se kertoi mulle sen, että Miklulla on osamaksu Rolexi, että heitä se läppä siihen. Sitten mä olin sillä lailla vaan, että no, mulla puuttuu tästä pari lainia. Kyllä me ollaan oikein joskus käyty läpi, mutta siinä mä olin, että no, mä heitän tämän läpi tähän, tää on vitun tärkeä läpi. Juu, vähän löystävät Instigaattorin podcast. Kyllä. Mutta osamaksussa ei ole mitään väärää, harvoilla on varaa ostaa. Mut ymmärtääkö mun pointti, jos joku juttu on niinku statushomma, jos joku, niin et sä osta sitä osamaksua silloin. Niin, jos on joku chaini tai joku, niin ei sitä osteta osamaksua. Niin. Mitä helvettiä. En mä osta chaini, jos mulla ei ole varaa ostaa sitä kerralla. Niin, ja mä oon muutenkin sanonut, että mä en osta chaini. Ennen kuin mä oon astanut tarpeeksi sun talo. Siihen menee eka tisataan. Eikö se preach? Kyllä.
kuunnellaanpa se Kuben biisi sieltä. Sulla oli toinen biisi. Mulla on toinen biisi. Toi eka biisi oli sillä lailla, mulla on pari prokkista tässä työn alta, itse asiassa kolme, pari EP:t. Eka oli semmoiselta West Coast-henkiseltä prokkikselta ja semmoinen vähän järjettömämpi biisi, missä niin kuin, enemmänkin vibe oli hakusessa. Mutta tämä toinen biisi on vähän toiselta prokkikselta, mistä mulla on paljon niin kuin sample-henkistä kamaa just ja räppi-räppiä niin sanotusti. Mä oon paljon fiilannut Madlippiä ja J Dillaa just ja Kaneen tuotantoa, niin kuin vanhaa Kaneen tuotantoa, niin sitä mä oon yrittänyt tuoda tuohon omalla mausteella. Ei, mitäs? Sä oot tos... Anteeksi. Joo, ei, kerro vaan. Niin, ei, kun siis kysymyksenä, kun oot puhunut paljon tuottajista, niin ketäs MC:t on sit sellaisia, joita sä niin kuin sanot, että mitkä olisi sellaisia? En sano vaikuttaa, mitä sä diggaat? Toi on aina vaikea, että nykyään tulee niin paljon MC:t ja sitten viimeisen 20 vuoden aikana on kuunnellut niin monta artistia läpi sillä mistä fiilannut, mutta ehkä helpompi troppaa siitä jotain sellaisia, jotka on vaikuttanut nuoren. Toisaa mavi, joo. Niin, ehkä sillä ODB oli yksi ekoi, mikä kolahti kovaa, koska se oli tosi outo, erilainen, niin kun näkin sen videot ja kuulin sen äänen ja sillä siinä ehkä se erilaisuus kolahti. Ja Wu-Tang muutenkin oli tosi kova juttu junnuna. ODB on kyllä saanut... ODB pitäisi melkein aina sanoa, että on se top 5, mutta vittu, jotenkin se ei muistu mieleen. Yeah. Niin, mä oon vähän eri ikäluokkaa. Yeah. Mä olin just vähän niin kuin ehkä jo vanha, kun toi Wu-Tangi tuli. Niin ne Rakimit ja nää on vielä ollut. Joo, just nää Erik ja Rakimit. Jep, mä hiffaan. Just ollaan sen verran muutama vuosi. Joo, se on just se kriittinen. Mä muistan, kun Wu-Tangihan tuli isosti Suomeenkin silloin. Sitten yksi äijä, ketä unohdetaan mun mielestä aina kans top-listoista, on Basta. Basta Rhymes! Basta on ollut tähänkin päivään asti edelleen kova ja pystyy edelleen troppaamaan hulluja biisejä. Ja olla. Sitä mä kuuntelin junnun paljon ja yksi on Redman. No on niinku tommosia, ei ikinä yleensä nosteta Jay-Z tai Eminemin tai tommosta äijien tasolle, mutta ne on itsellä ollut niitä. Paitsi että esimerkiksi Eminem ja Jay-Z muistaakseni laittaa Redmanin itse aina. Toi on tärkeä, toi on kyllä siistiä, toi on kyllä siistiä. Jengi osaa antaa respektiä. Ja kuunnelkaa kakarat Scarfacea, sitä täytyy aina kuunnella. Sitten tuolta West Coastista, niin kuin junnun tuli kuunneltu, mulla on ollut vähän se, että mä oon kuunnellut aina kaikkialta, niin kuin New Yorkista, West Coastista ja Etelästä paljon musaa. Niistä niin kuin, tietenkin Easy Eat ja Drake, niin kuin klassikot, ne on ollut sellainen junnun tärkeä. Mutta sitten mä kuuntelin paljon LA Underground-kamaa, just Project Blood pop-puolta ja okay. Sieltä oli ehkä semmosia niinku flow-juttuja, just mitä itse niinku kuulin. Niillä oli sitä semmoista tykitys- ja trioli-flowta ja silloin ysäreiden alkupuolella, mitä kukaan ei ehkä, niinku joku Bone Taxi rupesi sitten tekemään myöhemmin. Mutta niillä oli mun mielestä niinku niitä ennen jo sitä vibea. Ja ne on ollut itselle semmosia, just Project Blood, just Freestyle Fellowship, sen Ace Alone ja tommosia UG-nimiä, niin ne on ollut itselle silloin tiettyä aikaa vitun tärkeitä, koska ne on opettanut sen just, että vittu mun pitää flowaa paremmin, koska nämä tyypit on jo tehnyt tämän ysäreidyt näin hyvin, että nyt pitää viedä eteenpäin. No Seprothan kävi mun mielestä ysärillä just siellä Losissa pyörimässä piireissä ja varmaan se oli semmoinen melting potti, mistä hekin sai niin kuin... Varmaan niiden kautta itsekin omiin korviin joskus, koska on junnun kuunnellut kumminkin noita murmurjuttuja näitä. Niin. Että se murmursoundi ei ollut ehkä just itselle se... just omin läheisin soundi, mutta sitten mä arvostin, että niillä oli oma juttu ja sitten ne teki jotain. Niillä oli se, että niinku, monella niistä oli se, että ne yritti räppää vähän niin kuin, että se ei kuulosta suomen kieleltä. Mikä on myös se, että mitä mä oon aina yrittänyt, että mä taivutan ja painotan suomen kieltä ihan eri tavalla kuin sitä oikeasti tällä puheessa. Mun täytyy myös tähän sivunoottina sanoa, että kaikki murmurtouhusta kiinnostuneet, niin kannattaa pitää korvat höröllä tässä niin kuin lähiaikoina. Okei. Okay. Herätit munkin mieltä. Onko näin? En. Mä oon nähnyt ekan kerran murmurit vittu Itiksen nuorisotalon katon vuonna 92. Hullu. Niin ne on niinku pioneereja. Joo, no. Todellakin. Ne on, aina jo tuottaa kovimmat pommit nuo pioneereja. Ja Roope on kyllä semmonen tuottaja, joka on ollut suomituottajista itsellä aina kans niinku sillä lailla, että huhhuh. Et joo, aina se edellä soundia ja se mitä ne rummut ja bassit on aina bängännyt niinku. Siis mä en tiedä mistään mitään, mä kuulin vaan tuolla käytävällä jotakin, kun jotkut jutteli, että jotakin ehkä on jossakin. Ja Roope, jos sä saatut katsoa tätä, niin terkkuu, laita sitä kaikkea musaa ulos, mitä me tiedetään, että sulla on se saakelin kone täynnä, se kovalevy täynnä vuosien takaa oikeasti. Nyt älä istu niiden päällä.
ystävällisesti näin. Ystäväsi kuva. Chatissa tulee murmurille propsia myös, jatko. Ja Redmanin There is a Dark Side oli helkkarin kova levy. Ai saa. Ja mitä muuta? Muddy Waters. Jep. Ja pakko nimetä vielä Outkasti ja Dungeon Family, kaikki noin niiden prokkikset, niin kuin sitä poppua. Se oli se eka Southi, ATL, niin kuin musa, Outkastikin on muuten tippunut muististä ihan täysin. Joo, hyvä kun mainitsit. Andrei 3 000 se huilulevy kannattaa tsekata. Mä kuuntelin sitä kans vähän matkaa, en tiedä. Olitko metsässä? Siellä se voisi toimia. Autossa kuuntelin, mutta... Mä kuuntelin, että äijä puhuu aluksi tuossa metsässä käymään. Niin, pakko muuten palaa itse siihen. Mäkin käyn metsässä niin useasti vaan, kun mä aina jaksa käydä koiran kanssa ja tällä, niin se... Mäkin käyn pisin koira kanssa. Pakottaa metsään. Jep, se on kyllä hyvä. Joka päivä metsässä pisin. Se voisi toimia se Andrein levy siellä. Täytyy ottaa. Ja myös ehkä jossakin niitillä. Niityllä. Siis, no, tämä oli se peltosymfonia viimeistään. Eikö se sanonut just jossain haastiksessa, että se on niinku rappinsa räpännyt? Että loppuräppiä, tuota, niin. Huilu siiso. Huiluu vaan. Ei siinä. Se mun mielestä huilu, onko se poikkihuilu vai mikä huilu? Saattaako se eri huilu vai onko se vain yksi? Sillä on kyllä joku aivan helvetin outo huilu. Niin munkin mielestä se näyttää joltain anime-sarjasta olevalta huilulta, mistä ehkä tulee jotain salamoita. Välillä on synkikka soundinen se huilu. Mä tiedän, onko se laittaa jotakin efektiä siihen, kun sähköhuilu. Niin. Joku puhuisi, että se on soittanut jotain siihen, vaikka sehän sample se Mass Coffin Future. Että se olisi soittanut siihen jotain huilujuttuja. Niin kuin siihen oikeesti? Ja sitten, että se olisi soittanut Tyler the Creatorin johonkin biisiin huiluja. Ennen kuin nuo huilubiisit on nyt tullut ulos mitenkään. Vittu erikoista kyllä. Kova. Kuunnellaanko kyllä se biisi? Tämä lähtee ihan käsissä. Me ei tämä kuuntele biisi, kun jää ottaa paskaa vaan. Mutta mä jään kesken sen prokkiksen suhteen, mutta anyway, mä yritän saada nämä prokkikset mahdollisimman ulos. Tämä biisi oli semmonen, niinku, itse halusin sanoa vaan kaiken oksentaa ulos, kaikki omat ajatukset Musa Industriesta ja noista levydiileistä tämmöisistä. Okei, no niin. Tämä on semmonen, niinku, pakko puhua. Anna tulla. Tehnyt fitte, mistä saanut koskaan royalty. 0% game, lasken ne ohareiks. Nyt tiedän paremmin, oon ottanut opiks. Nää pellet leikkii hetki kaveriin, sit muuttuu sun opiks. Ei täällä ketään tuu tekee mitään sun puolest. Kun tilipäivä koittaa, ne pitää sit puolet. Kerro mulle, miten sä rehellisesti rikastut Suomes. Et mitenkään sori, et mä paljastin sun leffan juone. Faka ysis femma, faka kellokortti. Fuck valtiotuet, fuck verokortti. Faka musa industry ja toi europoppi. Toi paska saa mut irvi. Tään niinku remishotti, ei äkki juoda shottei. Mut mä en tunne etiketti, eikä aika infonetistetti. En edes juo mitään, viime vuodet ollut vesi selvi. Jo mä rullaan vaan mun medisentti. Pikku poika paina perse penkki. Ota malli, mut täällä baittaa. Flow naimisista biitin kanssa, pääse raidaan tätä slaikkaa. Et oo kuullu mitään, näin dopin vähän aikaa. Sori et oo ollut ehkä vähän laiskaa. Kun tajusin eteen tajun mua, mul meni fiilis. Teit on levy vasurilla. Halusin erosin diilis. Toivottavasti ne ei oo vihaisii niinku petoksen biisi. Mut mä vaan finessa sit backiin. Turhaan mennä niin diipiks, ei ne haluu räppii. Ne haluu osan siin, se osa on käppi. Eikä kubessa oo poppari, ei enää yhtä trackiin. Joo, revi sen sopparin, mä tulin backiin. Ennen kuin kerkesit sanoo, et floppasi. Joudun olen fiksumpi, kun tajusin ettei ne haluu mei. Nyt mies on iskus niinku aisin shoppaan kalustein. Juurille palu meinpaa, tulti täs palaa mein. Flow menee hajaa, ei kukaan tuu testaa mun karateen. Nyt meen takasin ja mut en aja kyl fuckittaan. Ei uskonut sataseen ja nyt se on tripla platinaa. Tyly paskastun, joku tyly pakas pitää magiaa. Nyt kaikki turpa kiinni, kuvella on asiaa. Jätkäkin jaksaa vielä vetää nuo asenteet jotenkin. No siistiä. Että itä on niin... Kuva oli. Thanks man. Ei, musa on vaan niin tärkeä, että musa on niin siistiä, tiedätkö? Musan kautta saa moni hyviä fiiliksiä ja huonoja fiiliksiä. Joo. Ulos ja vittu. Milloin ajattelit ryhtyä eläkkeelle? En mä tiedä. En mä ikinä miettinyt tuommoista. Mä teen niin kauan musaa, kun mä jaksan. Tai siis tulee. Jep. Mun mielestä toi on itsensä kiusaamista. Tollain. Jää eläkkeelle. No mä taas sitten, mä oikeesti, no jäbällä on vielä aikaa, mutta silleen, että mä oikeesti olin 47, niin mun mielestä se jotenkin...
se on rämpi on no, mutta milloin sä, milloin sä jäät eläkkeelle kirjoittamishommista? En koskaan. No eiks niin? No niin, ettei saa vittu mihinkään eläkkeelle jää. Niin, mutta en mä nyt enää heiluta jotain teepaitaa lavalla. Ei, mutta mä ajattelen tän näin, että mitä kauemmin me tehdään musaa ja mitä vanhemmaksi me tehdään musaa, niin sitä vanhemmaksi toi meidän yleisö, sitä vanhemmaksi räppi kasvaa ja sitä vanhemmille on myös keikko. En mä sano, että mä menisin välttämättä 60-70 70 No miksi mä menis keikalle? Niin ei se joku vitun leijon biisi. Ehkä siinä on semmoinen värittynyt toi, että tavallaan silloin kun kaikki räppärit oli nuori, niin me ei ollut vanhoja räppäreitä. Mä yritän heillä sen noin. Minkä takia elokuvia kasvataan mukana? Minkä takia elokuvia ettei vaan alle 20-vuotiaan? Sehän on Young Man's Game. No elokuva. Niin. Miksei se? No miksei se oo? Niin, minkä takia musiikki on? Niin. Räppi on vaan nuori genre. Suhteessa niin, moneen, niin me ajatellaan automaattisesti niin, mutta kun nyt kun me katsotaan jenkkeihin esimerkiksi, mistä on tehty pidempään isommin kuin täällä, niin siellähän rupeaa olemaan jo, kyllä Snooppi käy heittää vielä isoja keikkoja, jos se haluaa. Kyllä Kantriukot vetää Sweet Carolinea Rollaattorissa. Jep, eiks niin? Viedään räppi siihen asti, että me voidaan olla siellä Rollaattorista ja pyörätuolista, ja että se ottaa vikat versit vielä. Mun väite, minkä takia me ajatellaan sillä lailla, että se päättyy siihen johonkin 2-6, 2-8, on se, että meidän sankarit kuoli sen ikäisen. Meni Kurt Cobain meno. Jep. Niin, Biggie ja kuinka moni räppäjä on ollut tänä vuonna ja viime vuonna ja nuorena? Kaikki. Ja pitää muistaa, että esimerkiksi blues muusikko T-Model Ford sai ensimmäisen levydiili 96-vuotiaana. Jep. Tupakki ja Biggie on It's never too late. Yep. Perheen isinä tekemässä räppiä, niin kyllä mä luulen, että täällä olisi aika monta perheenisäräppäriä olemassa. Mm-hmm. Okei, hei, tosta tuli ihan tämmönen konkreettinen, mitäs keikat? Näkeekö sulla livenä missään? Nyt on vielä muutama keikka tänä vuonna. 15. päivä mä oon Kokkolassa. 16. Vittu, se on hyvä mesta. Hei, propsit Kokkolaa, se on todella hyvä. Siellä on kyllä aina hyvä. Siellä on hyvä. Siellä on ihan vitu hyvät keikat. 16. päivä heti perään Karkkilassa. Ja on. Sitten mulla on ollut ihan älyttömiä. Olisiko vikalle päivälle, tai 30. päivä oli tulos vielä joku mahdollisesti joku laskukeskuskeikka, mutta se ei ollut vielä lukos, niin mennään nyt alkuun noille. Mutta ensi vuonna sitten lisää. Joo, ja Kokkola oikeasti terveys. No niin, sinne saatana. No, sinne pitää olla. No, ei ole ikinä mennyt huonoa keikkaa, se on ollut ihan pitun älytön. Jengi on elossa aina tuolla, varsinkin kun menee vähän tuollain pienempään paikkaan vähän pidemmälle, niin ehkä ei tapahdu niin paljon. Stadissa on se ylitarjonta. Niin, siis se on räppipoliisit tuijottaa nenän vartta pitkin, kun siellä fiilataan oikeasti. Mä olin Jyväskylässä just keikalla, niin siellä oli saman iltan noin, just huomasin sen, että henkilökuntakin on vähän sillä lailla huonona, että ei hitto, täällä on joku 4 keikkaa nyt samaan aikaan, niin kuin räppikeikkoi. Sitten mä olin sillä lailla, että näillä mennään. Ja sitten onneksi sinne tuli vitusti jengi, että siellä oli hyvä meno, mutta ei se kaikille riitä. Kyllä sen tiedän, niin kuin, että kyllä jokainen tulee olemaan joskus siinä tilanteessa, että se ei välttämättä riittänyt nyt sulle, koska sä et ole just se haipein tällä hetkellä niistä artisteista. Stadissa se menee siihen, mä oon joskus oltu keikoilla silleen, että saman levyyhtiö on 3 eri jätkää vittu viereisissä lähiöissä. Joo. Keikalla. Täällä on niin iso niin kuin ylitarjonta siitä hommasta. Ihan niin kuin ja ulkomaan elävätkin tulee tänne, niin kuin, täällä hemmotellaan ihmisiä vähän piloille jopa. Sen takia just jää useasti noista pienemmistä paikkakunnista se vibe, josta kanssa, että vittu, että siellä oli hullu mennä. Koska jengi on sillä odottaa, että vittu, jotain tapahtuu. Joo. Äijän kotikyly kyllä Oulussa on aina vittu vahva jää. Oulun nelivitonen. Räppikaupunki. Jep. Joo, kyllä. Ensi vuonna itsekin pääsee levyjulkkarin kiertueelle. Check it out, sitten keväällä taas pyöritään joka satjari. Täällä on kyllä keikka plugi. Sairasteen Hanilista Hurstiin 10 V kiertue starttaa huomenna perjantaina Tampereella ja vedetään tämmöisellä nostalgiafossella koko saatana joulukuu. Oh, shit. Se katkaa päivämäärät ja tulkaa mestoille. Meillä on semmoinen vanhan koulun sikaparaatimeininki siellä. Ja on erikoisfiittejä, mitkä ei ole käynyt lavalla pitkään aikaan. Blä, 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 tulkaa katsomaan paikan päälle. Oikein. Sinne myös. Julmaheri ja ystävät, jakso 16. Muistathan painaa tilausnappia ja kaikkia jakonappeja ja kaikkia. Tykätkää niin helvettisesti ja lähettäkää rahaa, koska sinun mainoksesi tässä. Ja meillä on tänään ollut vieraana täällä Kube. Hei, ihan, oli ihan respekt, oli hienoa, että jäävät päästä. Hyvät läpät. Ihan mahtavaa tulla
Moikka äijä. Onks meillä Loustiisille joku lähtöbiisi tässä vai mikäs? Mä nyt odotan, että puhutte loppuun. Eikö tää ole aika hyvä lopettaa huipulla tavallaan? Oliko äijällä vielä lopetussanoja mielessä? Ei muuta kuin, että kun näette Kupeen, antakaa hänelle hänen kukkaset. Mies on niin kuin periaatteessa nyt aallon harjalla tässä touhussa, että as good as it can be. Ja uutta musaa tulee. Niin ja todisti, että niinku, et, no sorry Bulle, mutta siis joo, että Vantaakin tehdään hyvää räppiä. Jätkällä se Vantaa. Bulle, hei. Suomi, hei. Bullelle terkkuu, tästä tuli mieleen, Bulle on sillä hyvä frendi tai hyvä ystävä, niin eilen se kävi heittää mun, oliko se eilen vai toissapäivä, että mut tuli semmonen tota, niin freestyle, off the boot freestyle pätkä, niin se kävi kirjoittaa sinne, että tota, niin, on sul parempiakin. Kaikki ei ole Bulle sulle, kaikki mun versut, mutta arvostaan. En mä tiedä, mitä se meinaa. Joo, ei mitään. No niin, pistetään paketti. Hyvä jakso. Valmistautukaa seuraavaan pikkujoulujaksoon. Ho, ho, ho. Me ilmoittelemme tästä tarkemmin lähempänä. Julmaheri ystävät. Joo, jurrissa totuuksia. Sinun mainoksi tässä. Kiitoksia. Ai, ai, ai. No, olisi ollut jauhettavaa, mutta kyllä se on hyvä. Se on kakkososalle tuut vielä. Se on hyvä, muutenkin tunti on hyvä. Sitten kun menee yli tunnista, niin se on aina vähän sillä, että vittu, en mä kerkeä nyt juttu. Kyllä, mutta se kunto loppuu. Niin ja vittu, ihmisten kärsivällisyys nykyään. Ne kuuntelee 2 minuutin biisejä ja vittu. Ainakin sinä jos kukka, niin katso puolikkaita TikTok-videoita. Joo, just näin. Rakenna myös kadun, opettelee eläin. Olis siellä joku, mut ei siellä ollut ketään. Ties kuinka monessa vuodessa ollaan tää menty. Aina uusista uureista, syyllisiä tehty. Rakenna myös kadun, opettelee eläin. Simos oli joku, mut ei siellä ollut ketään. Mitä me nyt sitä mitä isommatkin piha kyselemäs. Katsit käyt vähän kenelle satsit itse mitä kerää. Kuka söntä perää. Ne on tätä jengisenä mitä tulee käymään. Mitä me nyt tehdään. Kaikki muukin vetää. Anna mulle niitä ja se ottaa multa näit. Joko päivä se on mun päivä. Päästäänkö me täältä. Väli vittu millään. Mut en mä kuulu tänne. Mitä me nyt tehdään. No osa menee linnaan ja osa menee arkkuun. Ja mut sit jää marku. Opettelee elää. Olis siellä joku, mut ei siellä ollut ketään. Ties kuin monis polves, ollaan tää menty. Aina uusista uusista.